Animal ja Rose lastenmallistolla me haluamme herättää nuorimpien kiinnostus uhanalaisten eläinten suojeluun. Jokainen malli nostaa esiin yhden uhanalaisen lajin. Olemme valinneet 4 lajia pitkältä listalta. Tiikeri ja kiraffi, joita uhkaa salametsästys, sekä keisaripingviini ja jääkarhu, joita uhkaa ilmaston lämpeneminen. Värit ja kuviot on suunniteltu herättämään lasten uteliaisuus ja kiinnostus elollista luontoa kohtaan. Alusta asti halusimme tarjota enemmän kuin pelkät kumisaappaat. Haluamme herättää tietoisuutta helposti ja hauskalla tavalla. Jokaisen parin mukana tulee ladattava ja tulostettava opettavainen ja viihdyttävä vihkonen. Siinä on pelejä, värityskuvia, helppoja tietovisoja, pieniä tehtäviä ja ympäristöhaasteita. Ideana on oppia leikin ja yhdessäolon kautta perheen kanssa. Verkostomme tarjoaman näkyvyyden lisäksi osa tuotevalikoidemme tuotoista lahjoitetaan meille tärkeisiin kohteisiin, kuten Reforest Action, REV, Vänkrella Mukovissi-Doos tai Solidaritet Femmes. Animal- ja Rose-mallistoja varten olemme valinneet yhteistyökumppaniksi Biopark Conservationin Doe La Fontainen eläinpuiston säätiön. Paikallisuuden lisäksi tämä yhteistyö mahdollistaa meille useiden heidän tukemiensa kansalaisjärjestöjen auttamisen ja siten eri lajien suojelemisen samanaikaisesti. Kuten Rosettella, myös Kain perheellä on perhehistoria eläinten suojelun edelläkävijänä. He ovat intohimoisia ja toimivat konkreettisesti kentällä auttaen sekä paikallisia yhteisöjä että eläimiä ympäri maailmaa. Kutsun teidät tutustumaan heidän sivuihinsa, jos haluatte tietää lisää. Tämän malliston myötä toivomme herättävämme nuorimmissa seikkailun halun suojella eläimiä ja heidän planeettaansa sekä innostuksen tulla huomisen sankareiksi.